Hyvää päivää, Sotupe täällä taas uuden videon parissa FTV Craftissa. Tosiaan tällä hetkellä pompin Netherissä. Minulla oli tarkoituksena hankkia hieman XP:tä täällä. Me törmäsin äsken castiin, tää ikävä kulla ei jostakin syystä suostunut rekordaa sitä, kun minä hyppäsin sen castin kimppuun ja räjäytin sen omalla tulipallolla. Minun täytyy auttaa Taggerista, koska se ei saa pussia auki. Pitää tehdä tuota niin poikaystävän velvollisuudet. Nähdään kohta, katsojat. Siis sun piti sanoa joku. Okei, hyvä. Taggeris on nyt saanut sanottua pup. Minulla on tällä hetkellä paljon omenia. Kirja ja hakku mukana. Ja sen lisäksi... Taggeris nauraa tuolla taustalla. Söpöä. Mut joo, tosiaan. Minulla on Mä kävelen väärää suuntaa. Piti lähteä tänne suuntaan. Taggeris, onks kaikki hyvin? Ei. Ottakaa hetki. Tosiaan Taggeris on nyt jokseenkin rauhallinen. Mutta joo, mulla on siis kirja, timanttihakku ja lasuriittia. Ja 30 tasoa. 30 tasoa XP:tä, niin käy vaan kattoo, että saanko mie näillä mitään ensamentattua, jos se paikka on enää täällä. Mut joo, tässä on tämmösiä hienoja soihtuja, tai on tämmösiä lyhtypylväitä. Miksi näitä ikinä haluakaan sitten pelaajat itse kutsua? Tekijät Vilsu, Emilia ja Mysse. Tässähän tää ensament-paikka on. Siellä on nätisti armoreita. Rakennusmateriaalivarasto. Jop. Sillä ainakin vaikuttaa. Ja nyt katsotaan sormet ristissä. Onni 3. Hajoamaton. Ei se mitä mä toivoin. Voima. Nää ei ole niitä ensamentteja mitä mä tahtosin. Mut tehokkuus IV ja Onni. Nää on itse asiassa todella hyvät loppupeleissä, kun mä rupean miettimään asioita. Mut joo, homessuo. Ja nyt vaan pompitaan takaisin Netherin puolelle ja yritetään, tai no itse asiassa, hyvä kun muistutitte katsojat, nimittäin meillä on salaisessa tukikohdassa, tuntuu, en tiedä kyllä kuinka salainen tämä paikka oikeasti on, mutta täällä meillä pitäisi olla jonkinnäköiset malmivarannot, eli vain hyväksytyt. Eli siis täällä on tämmöinen huippusalainen laboratorio, tietyiltä ajoilta, kun me rakenneltiin täällä, ja en ole varma, että miten täältä nykyään pääsee enää läpi, luultavasti näin, niin tästä pääsee alas, ja täällä tosiaan meillä oli siis pieniä rakennelmia, ja jos mie oikein muistan, joo, täällä on jonkun verran hiiltä ja muuta. Täältä on revitty timantit nähtävästi irti heti, kun mie vaan näytin tätä paikkaa tyypeille. Ne pitää tehdä mahdollisimman resurssisäästeliästi sitten, jos te rupeatte täältä jotakin nappaamaan. Mutta joo, me otettiin tänne siis aikoinaan resursseja kaivamatta. Ja nyt tulee ainakin hyvää käyttöä, kun on työkalut, joilla kaivaa niitä. Niin näillä pitäisi saada ihan hyvin jonkinnäköistä XP:tä irti tästä koko hommasta. Laitan soihdun maahan ja palataan asiaan kohta, kun me on kaivannut kaikki. Katos. Kyllähän täältä itse asiassa timanttiakin löytyy. Sitten kun hieman rupeaa kaivelemaan ja sitten kun on Onni 3, niin siitä pitäisi tulla ihan kiva määrä. 12, joo, ei paha todellakaan. Napataas nää. Ja joo. Tää on kaikki tällä hetkellä aika hyvin. Mien siis ihan loputtomiin kuitenkaan tästä tätä XP:tä saa. Meillä on suunnitelmissa rakentaa niin kuin XP-farmi, mutta ne on vielä vähän puolitiessä kaikki projektit johtuen siitä, koska asioita ei saada kauheasti valmiiksi. Ja tämä on lähinnä nyt vaan minun kohdalla survia, mutta te voitte vaan tulla koputtaa minun oven taakse. Eli joo, ja nyt hakkailen täällä vielä ja itse asiassa löydän lisää kultaa. Kaivelen ja mietin, että kuka siinä netissä on, siis... Tää lagaa ihan järkyttävästi. En tiedä, mikä minun netissä on, vai johtuuko se FTV-craftista itsestään, mutta jostakin syystä tämä ei kauheen poliittisesti tykkää, tai no kauheen
mieluisasti toimia tämä koko systeemi sitten niin kuin tässä tietokoneella. MSG Karvinen, moi! Karvinen onkin minulle tuttu nimi jostain, en ihan saa satasella päähän, kun porukkaa liikkuu niin paljon tuosta naaman edestä tässä jatkuvasti, mutta Karvinen on jostakin tuttu. Minä nyt olen 100% varma mistä, joo, me tiedät, että se on se, tota niin, mikä tää on, lasten sarjakuvahahmo, tai muutenkin sarjakuvahahmo, mutta joo, en mie niinku sitä, niinku siitä sitä muista, vaan Karvinen on muutenkin tuttu. Tää Karvinen 8, on nähnyt sen monta kertaa aikaisemminkin muuallakin kuin FTV-craftissa. Tää nyt hieman... tää liittyy valtakauteen. MSG Karvinen, en ole tietoinen. Eli tällä hetkellä ei, tai no, ei mitään. Mie en joka tapauksessa nyt kauheasti valtakaudesta muutenkaan tiedä. Minulla on muuta tekemistä kuin valtakausi, koska siis totta puhuen mie en kauheasti sittenkään tykkää siitä ilmapiiristä, mikä siellä on. Koska siis jotkut tietyt pelaajat on vähän pilannut minun koko motivaatiota homman suhteen ja muuta. Ja koska siis me tiedän, että me saisi siitä kunnon haasteen, mutta se sitten loppujen lopuksi menee siihen, että jostakin tulee jonkinnäköistä epäreilua säätöä jompaan kumpaan suuntaan, jonka jälkeen koko hommasta lähtee motivaatio, niin minulla ei ole periaatteessa sittenkään minkäänlaista kiinnostusta lähtee toimimaan sen asian kanssa. Koska siis nämä henkilöt, en nyt sano ketään tarkalleen, minä myös veikkaan, että kukaan niistä ei oikeastaan edes katso minun videoita, niin se on ihan sama, mitä minä sanon. Mutta siis, mitä minä olen tarkkaillut, niin ihan sama, mistä on kyse. Tyypit yleensä rupeaa tuppaa syyttää toisia sääntörikkomuksista ja muusta. Vaikka kukaan ei olisi tehnyt mitään, ja sitten yritetään vaan mahdollisimman pitkälle hyväksi käyttää omaa asemaa. Tämä on niin kuin siis silleen, yritetään mahdollisimman pitkälle hyväksi käyttää asioita ja sinne, siellä on jäänytkin häkkäreitä kiinni, joista minä luulin, että kukaan niin kuin semmoisista henkilöistä, keistä minä oletin, että eivät ikinä häkkäisi, niin paljastunut, että ne käyttää huijausklienttejä ja muuta ja niin edelleen. Että siis se ilmapiiri, niin kuin, se palvelin itsessään olisi hyvä, mutta minulla on vähän pelko siitä, että pelaajat tulee pilaamaan sen palvelimen, niin mien kauheasti sen takia valtakaudessa oikeastaan sit loppujen lopuksi tykkääkään olla. Et joo, saa nähdä, miten valtakaudelle käy. Apollan talo. Mien muista, oliko tämä näin pahassa kunnossa aikaisemmin. Mien myöskään kauheasti ymmärrä kriäfereitä. Et se, että kun ihmiset tuhoaa toisten taloja, niin johtuuko se sit siitä, että ne ei itse osaa rakentaa samanlaista jälkeä. Koska siis yleensä, kun tehdään ilkitöitä, niin sillä kompensoidaan jotakin. Ja niin uskallan väittää, että joidenkin, luultavasti aika useankin Grefferin kohdalla, se on sitä, että jos sä meet ja tuhoat jonkun paikan, se johtuu siitä, että sä et itse jaksa tai osaa tai kykene tekemään samanlaista työtä, kuin mikä siinä sitten loppujen lopuksi on sen toisen tekemänä. Eli joo, jos sun talo kriefataan, se luultavasti saattaa jopa tarkoittaa sitä, että joku ei jaksa tai osaa rakentaa niin hienoa paikkaa, minkä sä oot tehnyt. Tää nyt ei ole millään tasolla hienon näköinen, mutta siihen meni töitä. Vähän turhankin paljon. Sitten kun mä oon kattonut Grianin Hermitcraft-sarjaa, niin siis sehän rakenti siihen ihan mahtavan rakennuksen ja päihitti minut 6-0. Voi jukkis, kuule! Miekin haluaisin tietää, miten saa kunnolla levua. Mut joo, palataan taas, kun me on siellä Ensament-pöydän ääressä. Olen myös miettinyt katsojat sitä, että kun FTV-craftissa ei ole loputon tämä kuulemisetäisyys, niin että kuinkahan moni yrittää puhua minulle täällä sille, että sanoo moi Tubaja tai jotakin muuta, mutta minä on niin kaukana niistä, että minä en voi kuulla sitä. Koska esim. Omegan Basein tai sinne tukikohtaan, niin sinnehän ei kuulu periaatteessa mikään ulkopuolinen viesti. Se on vähän jännä. Ja hieno farmi. Tuota pitäisi vaan isontaa. Tuossa on jonkinnäköiset kiviraunioit. Mä tykkään vähän tuommoista kaoottisesta tyylistä myös aika paljon. Vilperi on tehnyt kanafarmin ja tästä
kananmunista päätellen tämä on ihan täynnä. Tämä on niinku, kun ne kananmunat leijuu täällä, että ne ei imeydy hoppereihin, tai sitten se on tuossa sivussa silleen, että se ei voi imeytyä hopperiin. Mut joo, pompi taas tuonne toiseen päähän, ja katsotaan, onko minulla mitään, tai no, tuleeko näistä mitään Silk Touchin arvosta. Ja nyt katsojat, sormet ristiin, tehokkuus. Ristiallokko, voima. Tuossa on tehokkuus 3, mutta se ei välttämättä tarkoita mitään. Mien uskalla. Ja nyt pelaan tämän turvallisesti ja otan yhden tason. Kaikki joo, vaatii yhden tason, mutta sen pois. Tehokkuus IV. Tää vaikuttaisi sille, että siinä saattaisi jopa olla jotain itua. Joten miepäs hyppään tästä netheriin. Ja toivon itse asiassa, että meidän kuole laavaan tämän takia. Tästä pääsee tänne suht tutun vaikutteinen paikka. Joo, tää taitaa olla muuten ihan tää normaali lobbypaikka. Tai niin sanottu normaali lobbypaikka. Lobbypaikka, osaan puhua, missä ihmiset muutenkin on. Ja saatan törmätä johonkuhun täällä ja sinne vaan tappaa minut ja minä räjähdän. Mihinköhän suuntaan sitä sitten lähtisi? Luultavasti jonnekin tänne päin. Ehkä. Minulla ei ole mitään käsitystä, minne minun pitäisi lähteä, jos minä haluan yrittää kerätä itselleni tätä XP-tä kvartsin kautta. Pompitaan nyt johonkin suuntaan ja katsotaan, että minne päädytään. Hän, joka on tämän sillan rakentanut, on muuten ollut kylmähermonen tyyppi. Minulla on tälläkin hetkellä timantteja ja vitsi kaikki mukana. Niin voitte vaan kuvitella, jos tuonne tippus. Se vaatii oikeesti pokkaa ruveta tekemään tällaista siltaa. Itse asiassa minä kaivaudun jo tästä turvaan. Mut joo. Myönnet tuli itse asiassa siis ihan oikeesti kylmät karvat nousi pystyyn kädestä, kun menin tuosta siltaa pitkin. Siis propsit hänelle, joka sillä on tehnyt, siis tuo vaatii oikeesti selkärankaa tehdä tuommoinen. Ei niinku silleen, kyllä te tiedätte sen vainoharsin tunteet, kyllä siitä kohta tippuu ja, tai bugaa jotain, tai kästi ampuu, tai jostakin lentää tulipallo naamaan ja niinku räjähtää tuohon. Te tiedätte sen tunteen, tai no, ette välttämättä tiedä sitä tunnetta, mutta tiedätte, että se on mahdollisuus ja se aiheuttaa siihen semmoisen pienen pelon. Itse olen monta kertaa Minecraftin aikana, mitä me on nyt tätä peliä pelannut ikuisuuden, niin siis siinä aikana monta kertaa tippunut laavaan. Ja tiedättekö, se on hieman vainoharhainen asia sitten loppujen lopuksi, kun se tapahtuu 1 000 000 kertaa, että tapahtuuko se nyt uudestaan vai ei. Ja toivottavasti sitä ei nyt tällä kertaa sitten tapahtunee. Joo. Takaisin tämän aineen hakkaamisen pariin. Lääkäri Mauri, joo, itse asiassa kuvaan. MSG-lääkäri Mauri, joo. Kuvaan tällä hetkellä ja me ollaan nytten ottamassa henkinen kolaus sydämeemme, jos me ei nyt itse asiassa. Joo, sanokaa YouTube moi lääkäri Maurille. Jos te sanotte moi lääkäri Mauri kommenteissa, niin me tiedä, että olette kattonut tämän videon. Just tajus, että multa puuttuu yksi lasuriitti, että me saan tämän koko homman toimimaan ja nyt itkettää. No, pompitaan nyt joka tapauksessa. Ei, kun on pakko mennä takaisin kotiin. Ottaa sitä lasuriittia täältä jostain. Sieltä home glyffillä. Ja nyt säikäyttää Aslak. Ja nyt kun se on säikäytetty, me voin pomppia eteenpäin ja mennä takaisin tuonne kilometrin päähän tämän homman hoitamiseksi. No niin, katsojat. Sormet ristiin. Mä en se sano, että silmät ristiin, mutta sormet ristiin. Tehokkuus hajoamaton. Miksi kaiken pitää olla näin
hankalaa. Mitä vaatii yksi? Mitä tämä peli haluaa yhdestä pienestä? Set home. Minä en ole varma, voiko tänne laittaa tuota niin glyffillä. No joo, me on tässä climb-alueella, minä en pysty. Jatketaan sitten vaan Nether-seikkailuja. Siinä on kasti. Nyt me voin tehdä, että tuo katsojatkin näette tämän. Musta tulipallo. No, tehdään jotain hyvää ja ruokitaan lehmät, jos ei muuta. Ja siinä onkin tarpeeksi pikkukakaroita hetkeksi. Ja minä en tiedä, kuka on niin laiska ihminen, että ei jaksa kasvattaa yhteisen pellon viljoja takaisin. Häpeää. Niin minä nyt teen sen hänen puolestaan, kuka ikinä nyt jättääkään tällaisen helpon tehtävän tekemättä. No siihen on nyt laitettu stäkki takaisin. Ja takaisin kohtalon luokse. Ehkä se on tällä kertaa suotuisampi, kun saavun sinne. Ehkä tällä kertaa saan haluamani lumouksen tähän hakkuun. Ehkä tällä kertaa. Tai ehkä ei. Se nähdään kohta. No niin, katsojat. Mie on varmaan 6 hakkua tässä jaksossa yrittänyt ensin tätä. Ja sen jälkeen, kun me saa sen hakun viimeinkin, niin mulla on niin paljon töitä sen hakun kanssa, että ai että. Jos siinä hakussa ei ole silkkistä kosketusta, eli silk-tatsia, tämä video loppuu vaan siihen.